Meow. Meow. Kiss, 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 kiss. Kiss, kiss. Kiss, kiss. Kissu. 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 Kissu haistelee autoa. Kissu haistelee auton vetokokkoa. Kissulla on selkä köyryllä. Se ehkä arastelee minua. Se on vähän ujo. Nyt se asettuu siihen istualteen. Tulisitko sinä kissa minun syliin istumaan? Tulisitko? Minä voisin vähän lämmittää sinua. Sinä olet kissa söpö. Kissa. Joo. Joo. Söpö kissa. Kissa. Joo. Kissa pönöttää paikallaan. Oletko sinä söpö kissa? Oletko sinä söpö kissa? Katso. Kissa, kissa, tule syliin kissa, tule syliin. Sinä olet kaunis kissa, kaunis kissa, joo. Mau, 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 mau. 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 Joo. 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 Kissa. Katso. Eikö? Ei. Kissa kävelee pois. Sain minä vähän puskentaa sentään. Joo, nyt kissa menee takaisin auton luokse köllimään. Lähteekö kissa nyt pois? Lähdetkö sinä pois, kissa? Joo, ehkä sinä menet kotiin nyt. Kissa lähtee taivaltamaan kotiin päin. Joo. Nätti kissa. Joo. Nätti kissa. Kissa meni pois.